Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tästä tulee nyt tämmönen tosi sekalainen, vähän niinku my week. Mä oon kuvannut monelta päivältä erilaisia klippejä, toivottavasti niissä on mitään järkeä. Mä oon tällä hetkellä mökillä Pablon kanssa ensimmäistä kertaa tänä vuonna. Oon tosi innoissani ja mä ajattelin, että mä kuvaan täältä semmosen mökkiviikkovideon, koska mä vietän täällä nyt seuraavan viikon, mutta se on sit seuraava video tän jälkeen. Mut enjoy, tässä tulee tämmönen my week. Ollappa yö vuorossa. Miksi Matti tekee täällä töitä 0042? Joku tonne meidän toimiston ryhmächattiin huusi, että yövuoro. Niin mä olin silleen, että no miksei. Se joku olin minä tänään ja tänne huijattiin myös tämmönenkin yksi kaveri tuolla. Se on tuhissu menemään sillä nenä hönkii nyt kyllä kaikkia hauskoja. Jo siellä on siis hauska meemikäs video tulossa sieltä. Ai että, mikä täydellinen kameran jalosta. No ahdistaa toi niin paljon. Ääni, toi on ihan tosi hyvä. Se on ollut siinä aikaisemminkin. Sitten laitetaan vielä tosta vähän valoa ja tää johto varmaan tiputtaa sen. Siis toi on top 1 ahdistavin asia, minkä mä oon nähnyt viimeisen viikon aikon. Nyt laitatko sen takia sen nyt tonne ylös, kun Mikaela antoi sulle vähän palautetta, että kuvaa vähän ylempää. Kyllä. Mä Mikael on editannut pari mun vlogia tässä viime aikana, niin sitä ärsytään, kun mä pidän mun kameraa silleen aina vähän tälleen ala. Sitten kun tää näkyy tää. Tää ei oo kauhean silleen niinku mairitteleva. Mut kun siis mä en niinku jaksa pitää niinku ylhäällä. Mä tiedän, että moni pitää, mut siis käsi väsyy heti. Etenkin kun mun monologit kestää aina vähintään joku 3 minuuttia. Ihan sama vaikka mä puhuisin sitä maailman lyhyimmästä ja pienemmästä asiasta. Mä oon nyt yrittänyt trackkeilla tässä mun unta viime aikoina, mutta nyt voin sanoa, että on mennyt kyllä ihan niin kuin hunningolle tämä unirytmisysteemi. Siis mä oon niin kuin mennyt nukkumaan aamu 5:ltä. Ja miksi? Koska olen tehnyt siis pelivideoita tässä öisin ihan sikana. Plus, että päivisin on hullun kuuma. Esimerkiksi tänään ihan superhiostava päivä. Mulla on huutanut mun ilmastointilaite koko päivä, mutta heti kun mä sammutan sen, niin täydellinen kuumuus. Ja mä en voi pitää sitä päällä silloin, kun mä teen videoita. Joten mä oon ajoittanut mun videoiden teot yölle. Ja se muistutti mua heti viime vuodesta, nimittäin mä tein viime vuonnakin kaikki, tai viime kesänä, kun oli ennätys helteen, niin kaikki mun videot keskellä yötä. Ja niitä piti tulla myös tekemään tänne, koska täällä on paljon viileämpi täällä toimistolla. Mutta nyt niitä pelivideoita, Matti editoi tuossa ja Ville editoi tuolla, niin se on hyvä tässä näpytyksen ohessa sitten pistää, kuulkaas, vähän pelaten. Mä mietin, että mä voisin pelata vähän CSGO. Miksi ajat täällä sisällä 2:30 aamuja? Tämmönen yövauhti päällä. Rendauskäännissä, niin voi vähän ajella. Voi jumakauta. Nyt niitä pelivideoita. Loppuu tämmösten lasten pelien pelaaminen. Uusi päivä, uudet kujeet. Tänään kuvaillaan toinen jakso yhden banan kokkishowta. Nyt on Mikael Puikas. Viimeksi oli Joel, mutta Joel häipi. Joelille riitti. Se editoi yhden. Sitten vittu mä lähden pois. Yksi kamera on tuolla, yksi on sivussa. Ja sit yksi on kädessä. Tää on monikameratuotanto. Ja siis näyttää ihan keittiöltä, eiks näytäkin? Mulla on yksi jossain tommonen kasvi, mä en tiedä missä se on, mun pitää etsiä se. No sekin on ihan hyvä, mutta mun pöydällä oli viimeksi joku. Eiku se on mun podcastissa, se on monikäyttöinen kasvi. Se on podcast-kasvi ja nyt se on keittiökasvi. Kiitos Team Yami. Olet aivan aito Team Yami. Hymin pärjää täällä meidän pimeässä luolassa. Mä tossa yöllä valkkasin itselleni jonkun hyvän reseptin. Mulla on hirveä lista kaikkia ruokia, mitä mä tekisin, mutta nyt mun tekee mieli pastaa taas. Viimeksi tehtiin pastaa, silloin tehtiin pekonipinaatin pasta. Mutta pasta on semmonen asia, mitä kaikilta löytyy. Ja mä taisin just, että mä unohdin ottaa sen pastan. Mutta mulla on edellistä pastaa jäljellä, joten me käytetään edellistä pastaa. Voi vitsi, vaan idiootti. Miksi mä en ostanut sitä? Mun pitäisi ostaa semmoista penneä. Näin siinä käy, kun nukkuu liian vähän. Viime yön unipisteet alhaiset. Kuuluuko mun ääni? Täällä on mikrofonitesti. Mutta nyt on pilkottu ainekset. Mä yritän tehdä tästä mahdollisimman lyhyen. Yritetään kuvata kaikki jutut silleen, että kun mä puhun, niin mä puhuisin mahdollisimman vähän. Koska viimekin jaksosta, sit ensimmäisestä jaksosta tuli vähän liian pitkä jopa. Mä en halunnut, että siitä tulisi kauhean pitkä, että se olisi helppo katsoa. Mutta silti mä päädyin jaarittelemaan. Mut nyt on oikeasti todella simppeli helppo ruoka. Ja sit ekasta kerrasta opittiin, niin tästä tulee toivottavasti mä blogaan. Joo, en mä. Ei tää mikään mikkitesti. Ei tää on mikään mikkitesti. Mä vaan yritän puhua täällä mun videolla. Mutta nyt on oikeesti simppeli ruoka ja ihan sika hyvä. Mä oon yhden kerran aikaisemmin tehnyt tätä. Ja se onnistui tosi hyvin. Ja totesin, että hei, tämä on täydellinen yhden panan kokkishowhun, jossa tehdään ruokaa mahdollisimman helposti
yhdessä kattilassa nimensä mukaisesti, jotta se inspiroisi mahdollisimman monia teistä myös kokeilemaan sitä tai kokeilemaan edes sitä ruoanlaittoa, koska tänä päivänä me ollaan me ihmiset aivan liian laiskoja siinä. Viidakko keittiö. Tästä mä otan yhden lehden ja laitan sen mun ruokaani. Ruokashow done. Tuli hyvää ruokaa. Toimistoväkikin hyväksy. Nyt muistikortti koneeseen ja nyt pitäisi nauttaa viimeiset spiikit, nimittäin viimeiset Telia eSport Series -systeemit lähtee tulille nyt. Jos joku on tosiaan missannut jostain syystä, niin minä ja Jaakko Parkkali ollaan hostattu tätä ensimmäistä Telia eSport Series -kautta, jossa ollaan pelattu vähän CSGOta. Siellä on yllättäviä käänteitä ollut ja mielenkiintoiset joukkueet ovat nytten finaalissa. Tulee mielenkiintoinen. Se on itse asiassa ylihuomenna perjantaina se matsi. Finaali on teatterissa, niin sinne nauhoittele viimeiset tämmöiset toivon mukaan eeppiset ja vakuuttavat spiikit, jotka tulee myös televisioon. Sitten täytyykin kyllä lähteä himaamaan niin done olemaan täällä. Ja täällä vaan pelataan Minecraftia. Mä oon niin loppujätkät. Siis maailman hienoin keli ulkona joku plus 45 astetta ja me ollaan vaan sisällä. Mä tässä oon kun hetken jo kysynyt, että pojat, lähdetäänkö ulos? Sä voit mennä ulos. Mä palan. Niin mäkin. Siis mä oon kun on leikkaaja, kun mä oon allerginen aurinkoja myöskin. No mitä sä sit ehdotat tommoset tyhmyyttä? No, meinasin, että laitan lippiksen päälle. Ollapa masokisti. Niin, miksi sä haluut itsellesi pelkkää pahaa? No niin, äänitellään nyt ja lähdetään himaa. Kellokin on taas vähän yli 7 illalla. On. Mihin tää aika menee? Mua ahista. No niin, mennäänkö sit eteenpäin? Tonne noin. Ei tarvi syö jokaista ruohoa täällä. Okei, me ollaan nyt Pablon kanssa ulkoilemassa, kun keli on kuin morsian, 29 astetta, mutta nyt on vähän semmoinen tilanne, että mä vähän niinku tuntuu, että mä nyt eksytin meidät, kun tää on jotain tämmöstä seutua, missä mä en ole ikinä ollut. Tää on kuin jostain kauhuelokuvasta tämmönen aukea paikka, missä joku suorittaa jotain murhariittiä tai jotain. Tää on kuitenkin tämmösiä mestoja, missä mä oon käynyt kyllä monesti nuorempana, just äitin kanssa pyöräilemässä ja nyt kun eksyttiin Pablon kautta reitiltä, niin okei, nyt löytyy joku polku. Okei. Se toimii aina, kun rupeaa vlogaamaan silleen, että tänne mä kuolen, mutta siinäpä se olikin. Pablo, we made it. Tule. Pablo, me löydettiin polku. Nyt takas kotiin, ennen kuin kärvennytään tänne lopullisesti. Huh, kun voi olla kuuma. Pablolle pistänyt tommosen viilennyshuivin. Tuntuu, että se ei kyllä auta mitään, niin pitää autossa sit laittaa sille vielä jääkylmää vettä tuohon pään päälle. Tuolla menee tommonen koski, jossa se vähän jo melkein kävi siellä. Se siis ei tykkää yhtään uimisesta, mutta nyt se oli jo ihan menos sinne, niin silloin kyllä kuuma. Joo, saat viilennystä autossa. Let's go. Jaha, se olisi perjantai. Telia eSport Series Savoy Teatterissa. Halli on tyhjä vielä, mutta kohta aukeaa ovet kaikille vieraille, jotka on lunastanut ilmaisen paikkansa. 150 lippuja. Meillä on täällä tämmöset vippimestat ja tuolla Starat Jake. Ja Lakko on vieraana tässä finaalissa ja sit siellä on Natu. Tuollahan ne näkyykin. Siellä on Ensen joukkue vasemmalla ja sit siellä on SJ Gaming. Jännittävä matsi tulos. Vielä kerran aplodit! Nauttikaa tästä illasta ja tästä historiallinen. Kiitos paljon kaikille! Hyvät katsojat, toinen finaalijoukkue. Ensimmäinen kartta pelattu, Ensi dominoi, se kartta oli Nuke. Ja nyt on tämmönen tauko tässä välissä. Seuraavaksi pelataan toinen kartta ja toivotaan, että SJ Gaming veisi sen, koska olisi kiva saada kolmen kartan finaali tänään. Olisi erittäin mukava katsella CS täydellä mitalla ja niin sanotusti koko rahalla. Jos ei, niin sit ei. Ja siinä tapauksessa voi vaan sanoa, että parempi tiimi voitti. Mutta katsotaan, miten seuraavassa mapissa käy. Seuraavaksi tulee nimittäin Train. Ja se on ollut mun mielestä Ensellä aika vahva kartta yleensä, ainakin tuolla kansainvälisessä turnauksessa, joten saa nähdä. Tuleeko pitkä ei. Eiliset Telian finaalit tuli katseltua ja niin siinä kävi, että Ensen meni ja voitti 2-0, eli kaksi kartta voittoa putkeen. SJ Gamingillä ei ollut oikeastaan mitään mahdollisuutta, joka oli sinänsä vähän tylsää, että se oli niin lyhyt ilta, mutta siitä oli sitten viralliset jatkot, jossa luonnollisesti ei tietenkään tullut kuvattua yhtään mitään.
Jatkosta selvittiin ja mä pääsin kuin pääsinkin aamulla ylös sängystä. Nyt mä olen Helsingin verkkokaupassa. Täällä on nimittäin verkkokaupalla Dude Island Festivali. Täällä on tämmönen alennuskampanja, isot karkelot niin sanotusti. Ja mä oon täällä Canonin pisteellä itse asiassa tällä hetkellä. Olen ollut täällä pitkin päivää. Olen rupatellut muutamien ihmisten kanssa vähän videoiden tekemisestä. Päässyt suosittelemaan tätä mun vlogikameraa muun muassa muutamille. Mä käytän siis tällä hetkellä Canonin G7X tämmöstä pokkaria, joka on varmaan kaikkien vloggereiden käytössä ollut jossain vaiheessa. Ja sit meillä on toimistolla semmonen eeppinen Canonin EOS R runko, minkä kanssa ollaan suunniteltu jotain eeppistä. Ja täällä on kaiken maailman linssejä, mitä tuun varmasti lainaamaan. Nimittäin mulla on tullut hulluja ideoita siitä, että mitä mä voitais tehdä. Täällä on esimerkiksi tällaisia elokuva linssejä niin sanotusti. Ainakin niillä tulee tosi elokuvakontenttia. Ja mulla on tullut tähän täksi kesäksi ihan hullusti kaikki hyviä ideoita siitä, että minkälaisia videoita voisi alkaa tekemään ja kokeilla tehdä. Etenkin kun me saadaan lainata kaikki näitä Canonin vehkeitä. Niin. Katsotaan, mulla olisi semmonen unelma, että voitaisiin tehdä ihan perus joku My Day, mutta silleen, että se näyttää joltain Hollywood-leffalta. Siinä on kaikki leffarajaukset ja kaikki hullut siistit setit. Se voisi olla makeeta. Mitä mieltä te olette tosta ideasta? Heittäkää kommenttia tuolla alas. Tänään on tosiaan siis lauantai ja mä päätän tämän mun vlogin tänään, kunhan mä tästä kohta vapaudun. Käydään tekemässä vielä kierrosta verkkokaupan outlet-osastolla, joka on siis taivas maan päällä. Siellä ladataan kaikkien palautustavaraa, mikä lähtee huomattavasti halvemmalla kuin se olisi uutena. Ja usein siinä ei ole mitään vikaa, siis ihmiset ei ole vaan itse ollut semmosia niin kuin tyytyväisiä siihen, tai ne ei ollut sit, tai se tuote ei ollut sitä, mitä ne mahdollisesti haki. Joten me tehdään se kierros ja sitten lähdetään kuukausi kotiin pakkailemaan ja valmistelemaan ensi viikkoa varten. Nimittäin ensi viikon mä tulen viettämään kokonaan mökillä. Ollaan Pablon kanssa siellä. Pari välipäivää pitää tulla käymään täällä Helsingissä, mutta silloin ne on työjuttuja, mutta sit heti takas sinne. Eli mökkivlogi on tulossa, mennään Pablon kanssa sinne. Ja mulla on semmoset valjaat Pablolle, että voidaan kuvata sen päällä. Kameralla katsotaan, onnistuuks ne. Ne on Villeltä lainassa ne valjaat, niin katsotaan, saadaan hauskoja videoita tehtyä Pablon kanssa sieltä. Varmaan ihan semmoset perus chillailu ja hengailu. Tuntuu, että nyt kyllä tarvii semmoset mökkivirtiottoa, etenkin kun tuolla on ihan hullu helle. Mutta siinä oli meikäläisen viikko. Kauheasti ollut menoa ja kaikenlaista mielenkiintoista ja jännittävää saatiin myös tämä progis loppuun. Kiitoksia siitä kaikesta hyvästä palautteesta, mitä on tullut teiltä Telian suhteen, kun mä oon tehnyt niitä pelaajahaastatteluja, niiden esittelyitä ja spiikkejä siihen ohjelmaan. Mutta seuraava video sitten onkin täältä mökiltä, semmonen mökkifiilistely. Nähdään ensi kerralla. Moi!